puolitoista kuukautta prosessointia takana. Onko tuloksia tullut muuta kuin näiden videopäivitysten muodossa? Joo. Mä oon edennyt semmoiseen vaiheeseen, että jo tuossa joku aika sitten on alkanut tupsahtelemaan mieleen kuvia, ideoita, kohtauksia. Ja niitä pitää ruveta nyt vähän sitten selvittelemään tarkemmin. Mutta siis tyyliin siis sellaisia, että mä haluan tanssikuoron, joka toistaa jotain liikettä, monotonistakin liikettä. Mä haluan kirkasta punaista valkoista, valoa ja varjoa. Mä haluan tummia sävyjä. Mä haluan blackbox-tyyppisen näyttämön. Juuri kun pääsin ajattelemasta, että ehkä tämä pitäisi tehdä kokonaan muuhun tilaan. No, nämä on niin kuin yksi aspekti. Ja enkä mä tiedä, että pystynkö mä näistä mitään käyttämään nyt tässä yhteydessä, mutta niitä alkaa tupsahtelemaan. Eli mun täytyy kirjoittaa niitä ylös, avata niitä, vähän miettiä, että mitä niiden takana on, mitä, ja miten ne suhtautuisi ehkä toisiinsa. Ja sitten toinen on teemat, jotka nyt koronakesän aikana on toistuvasti tullut mieleen, niin on pelko, epävarmuus, sopeutuminen yhä uudelleen, luoviminen. Ja niillä on nyt toisenlaiset sävyt kuin mitä niillä on ehkä ollut aikaisemmin, mikä johtuu siitä, että nyt ollaan missä ollaan ja maailma on muuttunut, miten on muuttunut ja tätä muuttunutta aikaa jatkuu. Jatkuuko sitä tästä eteenpäin aina vai palataanko takaisin, niin sitä ei tiedä kukaan. Pyrkimys on palata takaisin nytten kaikilla, kaikin tavoin. Mutta onko se oikeasti mahdollista, niin sitähän me ei tiedetä. Ja joku jää muuttuneeksi joka tapauksessa joku asia. Mutta joo, niistä kumpuavat pelot ja lisääntynyt epävarmuus ja samaan aikaan kuitenkin sopeutuminen olosuhteisiin, sopeutuminen siihen, miten voi tehdä töitä, millä edellytyksillä, luoviminen tässä kaikessa, säilyttäen henkilökohtaisen ja muiden ihmisten turvallisuuden niin hyvin kuin vaan mahdollista. Ne teemat väistämättä tulee mukaan jollakin tasolla. Kuinka konkreettisesti, niin se on sitten eri asia. Kun mä oon tehnyt näitä päivityksiä, niin sitten on ollut itsekin hauska huomata, että mitä kuvaa, miten kuvaa oikeastaan. Minkälaisia asioita ehkä toistuvasti tulee esiin. Kaikenlainen monotoninen tekeminen, kuten kävely jalan toisen eteen laittaminen, on omiaan sille, että lähtee ajatus kulkemaan. Sitä pitäisi tehdä paljon, paljon enemmän. Mutta myöskin sitten, että mihin sitä pysähtyy kävellessä. Mitä näkee kävellessä. Kamera ei näe ihan samaa, mitä silmät näkee, koska on kuitenkin katsottava eteenpäin. Mutta jossakin kohtaa, joo, kyllä. Ehkä myös aiheiden valinta, että mitä tulee kuvattua. Mihin vaikuttaa tietysti tämä kesä ja kesän tilanne. Että hakee aiheita läheltä. Ja näkee ehkä tarkemmin, mitä lähellä on. Ja tietysti luonnossa luonto on aina ehtymätön lähde monin tavoin. Kaikki liike, mitä luonnossa on, valo ja varjo, värit. Selkeys, mystisyys. Luonnossa on paljon teemoja, mihin tarttua, mitkä inspiroi ja mihin mieli tarttuu. Hyvä, yhtä kaikki nyt pitää ottaa sutupaperia esiin, pitää ryhtyä kirjoittamaan ajatuksia ja sitten
lähteä leikkimään kuvilla, kohtauksilla, vähän miettimään, onko niillä suhdetta toisiinsa vai eikö ole, lisäämään, karsimaan ja niin poispäin. Ja oma elementti on sitten tämä Gaga-tekniikka, jota mä oon treenannut, joka on auttanut mua löytämään uudelleen liikkeen nautinnon, semmoisen puhtaan nautinnon liikkeestä, jolla ei ole suhdetta siihen, että yrittää saada valmista aikaiseksi, vaan se, että nauttii liikkeen sävyistä, voimasta, herkkyydestä ja on sitä kautta toisella tavalla läsnä liikkeessä. On ollut hauskaa, että kehosta löytyy vanhasta muistista pikkuhiljaa yleistanssillisia asioita, joita on silloin nuorempana treenannut erityisesti ja ehkä vähän eri yhteyksissä treenannut joogankin kautta joskus ja Feldenkraisin ja afrikkalaisen tanssin, itämaisen tanssin, jazzballetin, modernin tanssin, mitä sinne matkan varrelle on joskus silloin aikanaan tarttunut. Keho alkaa siis muistaa pikkuhiljaa ja totella. Ja sitten ennen kaikkea keho alkaa löytää uusia asioita, uusia sävyjä, uutta liikkuvuutta ja uutta voimaa, uutta toisenlaista herkkyyttä. Joo, tämä on ollut nautinnollista ja mielenkiintoista ja mä jatkan kyllä ehdottomasti tämän treenaamista. Siinä on ollut mulle, Gagasta on ollut mulle paljon iloa ja hyötyä ja varmasti siitä tihkuu jotakin kaikkeen tekemiseen. Mitä tästä kaikesta sitten syntyy kaiken kaikkiaan, niin se tie on vielä aika hämärän peitossa. Eli nyt sitten haarukoidaan vähän näitä eri asioita kasaan. Koitan sanallistaa itselleni, että mitä niistä voisi olla. Lähden tutkimaan myös liikeharjoituksia, liikemateriaalia pikkuhiljaa. Ja nyt sitten jatkossa niin mä teen päivityksiä sitten vähän harvemmin, että ehkä pari viikon välein, ehkä joskus saattaa vierähtää kuukausikin, mutta kyllä mä teen näitä. Tämä on ollut mulle kanssa yksi hyvä tapa prosessoida asioita ja vähän selkiyttää ajatuksia. Eli pysytään kuulolla.